ongelma on mun mielestä tää, että kun katsoo tästä mitä me nähdään. Että on kylmää ja märkää ja mun mielestä sen takia me lähdettiin tänne. Niin. Näetkö siellä oli niistä lumipyrskyistä, mitä siellä oli ollut? Entä? Siellähän oli silloin muutama viikko sitten, niin Ukrainassa oli valtavat lumipyrskyt ja sitten ihmiset kuoli sinne niin lumipyrskyitä. Just. Ja jumia ajoneuvoja ja ties mihin. Oi Vaaliman. Ei oo totta. Kyllä se on totta. Ja se vaan totta on. Siis mieti, sulkuviivalla vetää tolleen niinku kiilaa meidän. Aika normi. Näillä leveyksillä. Siinä tuli just niinku ihan se, että nippanappa kerkes mennä. Mä en tiedä miten se henkilöauto mahtui tuolla soppaa enää. Joo, ei ollut kyllä paljon pelivaraa.